Kuinka paljon kotisivus maksaa 54-öiseen asuntoon pikapuhtaudella? Meidän hintalaskurin avulla sä selvität hinnan minuuteissa. Annapas mä näytän. Mene osoitteeseen pikapuhtaus.fi. Valitse yläpalkista siivouslaskuri. Valitaan palveluksi säännöllinen siivous. Neliöitä asunnossa on 50, huoneita 2 ja kylpyhuoneita 1. Asunnossa asuu 2 ihmistä ja 1 koira. Hyllyjä ja koristeita on asunnossa siellä täällä, joten valitaan vaihtoehdoksi käytännöllinen. Haluan, että siivooja käy asunnossani joka toinen viikko. Ja palvelun osalta pidän tärkeänä ekologisuutta ja puhtautta. Näiden tietojen pohjalta hintalaskuri antaa siivoukselle hinta-arvion, johon hinta varmasti asettuu. Jos hinta tuntuu sinusta sopivalta, täytä yhteystietosi lomakkeeseen ja olemme sinuun yhteydessä. Ja mikä parasta, saat 35% kotitalousvähennyksen työn osuudesta. Laske oman korin siivouksen hinta osoitteessa pikapuhtaus.fi.